Tervetuloa Mobexin videolle. No niin, se olisi Mobexissa taas terve. Ollaan isän kanssa tässä kylvämässä ja mä tulin tähän nyt justiinsa aloittelemaan. Ja tästä ei tule mitään pitkää videota nyt, mutta vähän jotakin, että kun on tätäkin pyydetty, että kamera päässä kylvää, niin tästä tulee. Mä itse heittelen päähän. Olekaan ite edes paljon. Onko se muuten kokonaan ylhäällä? Ite en oo paljon edes kylvänyt tälle koneelle. Ei se kai tuohon mene, vaikka menee täysin. Ei tuo, nyt menee oikean puoleen. Ja sitten kun tää on sun merkillä on nyt tehty tämä, niin minkä tää nyt meni? Niin tämmönen niinku... Etkö ne kummalla? Tää on tehty vasemmalla. Sun pitää ajaa vähän tuolta puolelta. Joo. Ei nyt paljon. Niin. Paljon. Ei, tää meni ohi. Ylähän. Jälkeen vähän. No meni. Paljon tässä saa olla kierroksia? Tai paljon sä oot käyttänyt? Paskaa tuossa ikkunan, mutta sen ei joutu antaa olla. Näkeekö sitä muuten sieltä nyt sitä tilannetta? Ei näin muuta näe sen pysähdyksistä. Tän säkkikin vielä tiellä, että meneekö sinne. Joo. Ei näin, jotta kuinka sinne. Siinä oli yhdessä. Putki oli vähän mutkalle, että sen takia vissiin ei meinannut tavaraa mennä. Tässä on vähän huono, kun täällä on ihan hirviä tuuli. Tuolla takaa tulee nuo pölyt näinpä ja sitten toiseen suuntaan, niin ei meinaa vasten aurinkoa nähdä, kun tulee koko merkkiä. Meneeköhän se nyt muuten hyvin, että näkis sen siitä, että meneekö se... No tuo pöly tulee tuohon justiin taas. No! Siinä jos... Siinä se menee. Niin näkyy, mutta sitä pitää niin katsoa niin koko ajan. Sitä vierestä vaan näen ennenkin sinne. Mä ajan sen niin sanotusti ojan tuolla oikealla reunalla. Joo. No siinä taas on tuolta yhtä hyvää. Mulla olikin siinä... Mikä video on tällä hetkellä menossa YouTubeen, niin mä olin näin jäästä, että niin no joo. Niin no joo, sulle mä oon sanonut, mutta mä oikein tiedä loppupeleissä kelle mä puhun. Vähän enemmän sinne päin. Niin joo, sinne päin mä ajoin vielä. Vaari. Kuinka iso tämä osa tästä niin kun pellosta on? Niin kuin tämä koko, siis tämä. Tunnin videos pistää YouTubeen. Ainakin 3-4 tuntia renderöidä sitä ennen siinä on editointi vähän riippuu paljon siitä. No siirtäminen GoProstakin, niin siinäkin voi mennä jo puoli tuntia ihan laadaton kovaa pro-punelaa. Jaa, mulla olisi voinut vissiin mennä kolmas pika vaikka nyt. Niin, no joo, en aivan lennosta siellä, niin. Vielä.
tuli siihen taas. Joo. Siellä se voi vuotaa. Siinä kaikki ihan ei se auto. Se ei oikein toimi. Joo. No sitä pitää nyt mennä katsomaan. Mä pistän tän videon paussiin. No niin, eli joo, täällä tulee pasti. Mä en tiedä kuinka kuuluu, mutta tuolla tämä vannas, siis siellä on toi semmonen punainen häkkyrä pois. On niinku nyt kun koitettiin laittaa maahan, että mikä siinä on, että laitettiin maahan, niin joo. Se on nuo muukin vähän nuo etumaa, että siellä vähän niin meinaa mennä mutkalle, mutta vähän kalo niitä. Niin otti ton ihme punaisen häkkyrän, en tiedä mikä se on ja mikä se tarkoitus on. Mä en niinku saa periaatteessa mun käsitystä, että minkä sitä tarvii, mutta se sitä sitten pois, niin nyt se meni siihen sitten hyvin, että vähän paineli sitä kasahan. No niin, jatketaanpas. Toivottavasti tuo nyt rullaa. No täällä oli vissiin vähän lyhyempi päistä. Pelkona, että 6 kertaa. Onko tää nyt toi? Joo. Mä en kattonut tuota. Oli tuo funktio. Mennään täyskoneen katoon mennyt tuolta päästä. Niin joo. Nyt tullaan auki. Niin jaa, se on tuolla. Se raja. Tää on tällään pino. Sählääminen, kun se oli tuota vähän ongelmaa, kun sitä piti vähän ottaa levyä pois, että mennään kylvokone syvemmälle, piti vähän painattaa näitä, ja sen takia sitten vähän sitten mennään se putki enemmän ruttu kuin siellä, ja se ei muuten laskenut heti. Vielä, älä pidä. Niin joo.
tullut aina hauki. Mutta pysäytät ja sitten lähennet siihen jää. Ei muuten, eikö tuli, siihen tuli nytkin muuten vähän vissiin. Ei ku niin joo, se on vaan se peruslopetus. Niin, mutta joo. Niin. Ei nyt tuu mulle jää. Joo, no niin se toi. Mutta tosiaan me itse lopettaa nyt tämän videon tähän, että toivottavasti tykkäsitte kuitenkin katsella. Se olisi. Moikka moi! Moi moi! Morjens!